Oikein loistavaa päivää kaikille, se on Jere täällä. Ja niin kuin vähän tästä kameralaadusta huomaakin, mulla on uusi kännykkä. Ihan upousi kännykkä. Ja jos haluatte tietää, mikä puhelin tämä on, elikkä Huawei P9 Lite Mini. Elikkä tämmöisessä paketissa se on. Laittakaa kommentti, jos teillä on sama puhelin kuin mulla. Ja mun entinen, tai se ei ole rikki mennyt, vaan se mitä mä käytin ennen kuin mä sain tän, niin on tää ihan J5 2016 malli. Ja tää vaikuttaa ihan hyvältä. Mä en tiedä kumpaa kameraa mä kattoisin, koska tossa on niinku kaksi kameraa vierekkäin. Mä en tiedä kumpaa mä kattoisin. Joo, mä päätin niinku kuvata tämmösen videon, koska mä en oo niinku ennen kuvannut mitään videoita silleen liittyen puhelimiin, mutta mä voin vähän näyttää peilin kautta miltä tää näyttää, koska mä en voi kuvata omaa puhelinta. Elikkä siinä näkyy vähän, tää on niinku, ootas, kamera, sit tossa on salama, ja sit tässä on niinku tää kuori, siinä lukee jopa Huawei. Ja tästä tulee jotenkin mieleen vähän semmonen, mikä se on niinku iPhone tyylinen semmonen kuori, mutta se ei ole ihan samanlainen. Silleen niinku, tästä se on aika samanlainen, ja sit tohon vaan laittais Applen logon, niin se olisi aika samanlainen silleen. Mutta kuitenkin tää on ihan eri kännykkä. Voisi näyttää mun nykyistä huonetta vähän. Joo, siellä on puuhapete, koska se on kova jätkä, mut mä en oo mikään puuhapete-fani enää. Ja sit siellä on joku mauttoman uusi video. Mä en tiedä, onko se ihan uusi. Top 5 maailman pelottavimmat hylätyt paikat. Käykö katsoa semmonen video? Joo, näitä mä oon näyttänyt sitten. Tietenkin. Tää on jo tyhjä, mutta on täällä vielä vähän. Juodaan se. Noin. Heillä on mun mikrofoni. Sitten tossa oli ennen pizzaa, mutta mä oon syönyt sen. Sitten rahaa. Ei ole YouTube-rahaa, muistakaa. Mä en käytä rahaa enää. Sitten siinä on se mun vanha Samsung-akku. Ohjain, hiiri, totta kai 40, semmonen niinku halpis näyttis, mutta tää on ihan sopiva mulle. Ja aika monella on, Pierfinillä ja sit joillakin mun katsojilla on tämmönen. Ja mä en tiedä niitä mielipidettä, mutta aika monet on nyt käyttänyt. Ja niinku tuolta vähän paljastui, niin mulla on yes, upouusi NHL 18, ja siis mä pelasin vähän aikaa tätä, ja siis tää oli silleen vähän samanlainen kuin se edellinen, mut ne niinku, se niinku miten käsitellään sitä kiekkoa, niin se on tosi paljon erilainen, sitten jos on enemmän ominaisuuksia muita, niin tää on mun mielestä tosi hyvä, ja tuolla siellä mä oon jopa tehnyt tommosen joukkueen kuin Helsingin Jokerit, koska KHL ei halua sitä, että EA Sport niinku laittaisi KHL-joukkue tai silleen. Elikkä täältä tää loppujen lopuksi näyttää tää gaming setupi, mutta ei oo kuitenkaan mikään gaming setup video, vaan tää on tämmönen vähän randomi ja semmonen vähän erikoinen, koska nyt on uusi puhelin, niin totta kai kannattaa kokeilla miltä se kuvanlaatu näyttää. Sit siinä on mun tää pelituoli. ADX Ultimate Gamingin hinta oli 170€. Ja mun mielestä on silleen vähän huono puoli, että jos täällä olis niinku täällä. Täällä on niinku tämmöstä, että jos tää ei niinku hikoiluta niin paljon kuin istuu tän päälle. Mut kun tässä ei oo, niin mulla tulee aina hiki. Jos mä istun vähän aikaa tälleen, niin sit mua alkaa niinku hiostaa niinku takapuolesta ja sit se joutuu niinku vaihtaa välittömästi tohon ja silleen, tai sit käydä suihkussa, et sen niinku vähän auttaa. Mut mulla ei oo varmaan mitään muuta erikoisempaa, mitä mä kertoisin. Niin mä varmaan lopetan tän videon tähän. Tää oli vähän tämmönen outo video, jos te niin päättelette. Tai silleen, tässä ei ollut mitään hirveen kiinnostavaa sisältöä. Eikä aina tarvi olla. Ja jos tää video vähän pätkii, niin se saattaa johtua siitä, kun tää on ihan upous kännykä. Ja se on niinku varmaan vielä tottunut siihen, että alkaa heti kuvaamaan, kun on niinku just tullut tää kännykkä tai silleen, että just asentanut
Ja tällä tullaan varmaan kuvaamaan lisää videoita, ellei tapahdu jotain muuta asioita, että ei pysty kuin käyttää toista puhelinta. Mutta toivottavasti mä pystyn tällä kuvata ja silleen. Mutta kuitenkin, tää oli vähän tämmönen erikoisempi video. Tykkää, jos sun mielestä tää video oli hyvä. Lähetä kommentti alle, jos sulla on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Ja kun on tulossa joku päivä, laittakaa vielä kysymyksiä edelliseen videoon, jos ootte nähnyt sen. Mutta jos te ootte nähnyt, niin laittakaa silti kysymyksiä. Ja jos ette ole nähnyt, niin laittakaa kysymyksiä. Mutta katsokaa se video ensin, koska siinä on vähän tietoa teille. Ettei tarvi koko ajan miettiä sitä, että mitä kysymyksiä lähettää. Koska mä kerron siinä, että mitä ei tarvii niinku lähettää aina ja mitä, mihin mä en niinku jaksa aina vastata. Koska jos ne on aina niitä samoja jokaisessa videossa, jossa mä pyydän niitä kysymyksiä, ja sitten tulee aina se yksi ainoa kysymys sinne muiden joukkoon, niin siellä on vähän tietoa. Niin kuin siinä thumbnailissa, eli pikkukuvassa lukee, että katso video loppuun tai silleen katso video ennen niin kuin kysymistä ja silleen. Mutta kuitenkin tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, ja paina kellonappia, sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Ei tässä muuta, se on morjens!